嗨，大家好，我的名字叫安娜·库库嫩，我来自芬兰。我是从2006年开始修炼法轮大法，到现在已经9年了。我觉得这是一生中最好的领悟，我的身心变得很健康。作为一个写歌的歌手，我从法轮大法中获得了很多灵感。下面这首歌献给在中国的那场迫害中的受害者。现在我简要地说明一下歌词大意：点亮一支蜡烛，让烛光在心与心之间传递，它的光芒将在铁窗后闪耀，把泪痕擦掉。Nainen puetaan surupukuun vankilan, syytön lukitaan sisään häkin kaltevan. Muistaa pimeässä kuka on, ei suostu siitä luopumaan. Kyynel valuen vielä sanoo totuuden, hinta ajatuksen on verenpunainen. Et voi tukahduttaa sydäntä, hän kuiskaa hymy huulillaan. Herätä liekki uuteen kynttilään, ne sydämestä toiseen leviää. Valot loistaa kaltereiden taa, kasvoilta jää sulettaa kultainen maa. Seinän takana nuori isä kahleissa, kasvot kapeat, iho lumen valkea. Hiljaa odottaa ja tietää, että tänään pelot mitataan. Täytyy valita elämä tai kuolema. Päätään kohottaa, ei kipu lannistaa. Pintaa syvemmällä sydän sykkii vahvempana kuin milloinkaan. Herätä liekki uuteen kynttilään, ne sydämestä toiseen leviää. Valot loistaa kaltereiden taa, kasvoilta jää sulettaa. Kultaiset siivet maata koskettaa, sydänlangat yhteen punotaan. Tänä yönä aamu sarastaa, kyynelten tie katoaa, kultainen maa. Kultainen maa.多谢大家，我希望这场迫害将很快结束。